Tää kevään lisääntyvä valo paljastaa likaiset ikkunat. Onneksi mulla on mun paras siivouskaveri Ovox R8 ikkunapesurobotti. Tämän kanssa voi käyttää joko vettä tai ikkunapesuainetta, ja laadukkaat mikrokuituliinat varmistaa, että siivousjälki on hyvää. Ovox R8 ikkunanpesurobotti hoitaa lasipinnat mun puolesta. Tekoälyohjauksen ansiosta robotti käy koko ikkunan läpi. Sillä aikaa mä voin siivota tai ihan vaikka pötköttää. Ovox R8 käy esimerkiksi myös saunalaseille, ja se on niin älykäs, ettei se tule edes tuosta reunasta yli. Ovox R8 yltää korkeisiinkin paikkoihin. Pesutulokset tietty kiinnostaa, niin tässäpä näitä. Tervetuloa kirkkaat ikkunat ja tervetuloa kevään lisääntyvä valo. Onneksi mulla on mun paras siivouskaveri Ovox R8. Se kurottelee mun puolesta isoihinkin ikkunoihin ja mä pystyn siivota samalla muuta. Ovox R8 huolehtii, että ikkunoista tulee varmasti puhtaat ja sitten taas kelpaa ihailla maisemia kirkkaista ikkunoista.